Jes, jes. Hyvä. Aloitellaan sitä lämmittely. Nyt ei tarvi oikeastaan... Aha, katosin ruudusta. Terve vaan. Ei tarvi oikeastaan tehdä muuta kuin seurata mukana. Tässä ei tule mitenkään kauhean monimutkaisia ohjeita, mutta jos jotain tulee, niin kirjoita kommenttia tai kysy. Yeah, right. Let's start the warm-up. There won't be any like super complicated instructions. Just something short, but if you get completely lost, you can obviously like comment or ask. So let's start. No niin, täältä vähän peruutusta taaksepäin. Ja ihan ensimmäisenä niin tehdään tämmöisiä kiertoja. Laita toinen kämmen selkä lattialle. Ja voit vaikka pitää sitä toisella kädellä vähän paikallaan, ettei se lähde. Ja sitten tehdään näin, eli tuolta olkariveltä sitten koitat kiertää sillä tavalla, että kyynärvarsi ojentuu ja tuo kyynärtaive kääntyy tuonne ikään niin kuin eteenpäin. So, put the back of your palm to the floor and start doing this kind of a rotation. You can hold it on place with the other arm, right? And while you're doing it, you notice that the elbow, when it's straight, the armpit is kind of like pointing towards the screen, right? Hyvä, nyt mä oon tehnyt suunnilleen 20 kertaa toisella kädellä sitten sama juttu. Let's do the same thing with the other arm, more or less like 20 times is nice. Näin. Jos tää tuntuu kauhean hankalalta, niin voit tietysti nojata aina vähän eteenpäin, niin se ranteen kulma vähän helpottuu. Jos tuntuu, että mamelia ei tunnu missään, niin se voit aina nojata taaksepäin. If it's super complicated, you can lean a little bit forwards. It's a bit easier like this. The wrist joint is larger, and then if you lean back, it will get a bit more intense. Right. Sitten vaihdetaan kättä. Vähän voi tässä ravistella käsiä ensin. Mä koitan nyt tehdä saman homman, mutta mä laitan tän kämmen pohjan maahan. So, shake your arms. Change to the other hand again, and let's do the same thing so that the bottom of the palm is like towards the floor. Nyt varmaan huomaa, että tässä on niinku suunnilleen niinku sama kierto-ominaisuus käytössä, mutta näin päin niin voi olla, että tämä ei onnistu niinku ihan yhtä hyvin. Mutta ehkä sä hahmotat, miten se ranne niinku kiertyy tässä. Tämä on tosi tärkeää. Yeah, let's change the arm. And, well, yeah, you can see that the rotational capacities are more or less the same, right? Or a little less. Anyways, I guess you understand pretty well what the wrist rotation here means, right? Hyvä juttu. Okei. Okay. Sitten voit pitää käsiä tässä naaman korkeudella ja ravistellaan niitä vielä jonkun aikaa. You can keep your wrists more or less on your nose level and then let's shake them for a while. Mä en yleensä suosittele ollenkaan semmosia niinku ranteen pitkäkestoisia venytyksiä. Tämmöisessä niinku kässäritreenissä tai sen sitä ennen tai alkulämmittelyksi, jos on jotain ranteen liikkuvuusongelmia tai muita kiputiloja, niin mä ajattelen, että ne pitää kyllä ratkaista, mutta ehkä se lämmittely ei ole niinku se tilanne. Vähän niinku 100 metrin sprinterit ei venyttele spakaatissa ikään niinku ennen lähtöä. Niin meidänkään ei kannata ikään niin kuin venytellä niitä lihaksia ihan löysiksi, joilla kohta pitää tehdä sitten mahdollisesti maksimiduunia. Äläkä laita käsiä alas vielä, tulee englanniksi samaa. Yeah, so I don't recommend anyone to do this kind of static long stretches for your wrist. Or even like in general, but like in this handstand scenario, it's like super clear and it's a habit of like
a lot of people. Please don't put your arms down yet. But I guess you understand the point. Like, if you have to produce any amount of force with your arms or with your wrists soon, it's not a very good idea to stretch them kind of like into this very relaxed state. Like, none of the 100-meter sprinters stretch in a split before the competition, right? No niin, hyvä. Sitten ne kirjat voit laittaa noin 50-60 sentin etäisyydellä toisistaan, ja ne olisi tuossa sitten ikään kuin kantapäiden alla. Tehdään valakyykkyä, ja sitä varten niin otat 10 metrin, hitto, mä en osaa puhua enää, metrin ja 10 sentin etäisyydeltä suunnilleen kiinni tästä kepistä. Yeah, right. Let's continue into a snatch squat. So you can put the books like roughly 60 centimeters apart. They will be under your heels. And then you can grab the broomstick roughly like 110 centimeters wide. And if you are from a country which uses the imperial measurements, how much would it be? Like 3.5 feet? Your system is weird, anyways. Okay, sitten keppi pitäisi pitää tällä tavalla tuolla niinku.